Siivilän joulukalenteri. Joulu lentää kuin siivilä. Voi mahotonta. Mites myö tänään jouluna oikein syötäs, kun jos tuota kannaa ei saa syödä? En minä niin kinku ystävä ole kyllä, että ei. Jotain muuta pitäis nyt suoha, että tuota... Mites tuota, jos tuota kallaa vähän syö? Ei, kallaa! Ei! Mitenkäs tää nyt on kaikki kiellettyä? Nyt on sentään jouluna. Jouluna pitää syödä perinneherkkuja. Sillä tavalla meillä on aina tehty ja niistä tehdään nytten. Kettu, kuuntele. No minä kuuntelen. Ainahan minä kuuntelen. Onhan minulla sitä varten korvat piässä. Että tuota, niin että tuota. Minulla alkaa sitten pikkuhiljaa hermo tähän papatukseen. Papatus. Joo, niin minullakin. Minä haluaisin, että syötäs nyt oikein kunnolla, kun on kerran jo... Hiljaa! No tuota, niin, tuota, että mitäs myö tänään jouluna oikein syötäs? Tuota, niin. Oho. Minä on kyllä joka joulu tykännyt kaikenlaista syyä, että tuota, että, niin. Hieno idea! Näin mihin olet menossa. Tuota, niin. Tulepas kettu tänne vaan. Mitä me rinni mitteis tiellä nyt sitten on? Apina. Mitä kuuluu? Nyt kettu on hetki hiljaa. Voi mohoa kompaa. Vähän se vielä muhisee, mutta näin on parempi.